Hei vaan kaikille ja tervetuloa uuteen tutoriaalivideoon. Eli 3 pistettä täällä ylhäällä. Tässä näpyttelen siitä napsista naps. Sitten täällä on tämä toinen review or log again, koska mä olin jo nähnyt tämän itse asiassa. Sitä vaikka, että noin. Ja sitten täältä save, niin sitten se menisi sinne, mutta mä en taida laittaa sitä tällä kertaa, koska mä en nähnyt sitä, mä en katsonut sitä vielä tänään uudestaan. Kiitos kun katsoit videon, muista tykätä ja tilata, hei hei!